Lähtömerkin sai 36 Pia Torkkeli ja Bluesi. Goodwill Riders valmistautuu radalla luokan viimeisenä Hanna-Leena Terhonen. Ja Tytteli ja Apelin Aku ottivat tässä vaiheessa TRS:n Suomen hevosmestaruusluokan johdon. Luokan johdossa tällä hetkellä edelleen Petti Lumia ja Marotte, toisessa vaiheessa 0 virhettä 23.88. Eikä se tippu. Ei, kopsasta nyt ei tippu. Yes. Voi ei. Harmittava pudotus perusradan ensimmäisen vaiheen viimeisellä esteellä. Kita 4 virhettä ajasta 59.59. Jäätkö vielä Tiia radalle viimeisen ratsukon seuraksi? Kiitos.